No niin, mä hyppäsin Adult Firesta pois ja nyt on matkalla jonnekin. Ja tässä on vieresistuu, ei nyt vieras voi sanoa, mutta sinne päin. Katsotaan, mulla on tässä yksi klaani, mihinkä mä aion hypätä ja katsotaan, mikä mekkala nousee. Sieltä se löytyy. Mitähän laitetaan hakemukseen? Ehdota jotain. Eikö sä tiedä? Laitetaan. Mitä mä laitan tähän? Laitetaan tähän vaan, että... Mitä tähän laitetaan? Laitetaan terve. Ei laiteta sen kummemmin. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mä en hyväksy sua. Mitä liittyy? Katsotaan, kuka sut hyväksy. Tyhjänä on. Kepu sut hyväksy. Mitä mulla lukee siellä? Mulla lukee väärin siellä. Eikös? Terve. Terve sulla lukee. Vähemmän terve. Joko mä hyväksy? Älä niin hyväksy mitään. Odotetaan, että joku... Kaikki on lähtenyt pois, kun tuli sotatappia. Ja, mutta ei kun kepu ole siinä. Kepu on 24 minuuttia. 24 minuuttia? No laita mut sinne. Ei kun... Kyllä siellä on joku ajaka. No. Kaikki on niin pahana. Tää video menee tähän, että mä odotellaan, että mä pääsen tonne klaaniin. Kaikki on niin pahana sotatappiosta. Että... No katsotaan tässä välissä tota niin... Toi yhden tähden yhden kipon hyökkäys, eikö se oo kivu? Mitähän mä oon tehnyt? Niin on, mulla on nyt AQ-upis ja sitten Dark Spell Factory-upis ja sitten on vielä yksi parakki-upis, että tää on niinku vähän lievästi sanottuna tuskasta touhua. Sano heti, jos sinne... Mm-hmm. Tästä ei nyt tuu mitään. Mä olin aivan varma, että siellä on kaikki. Justus on suuri fani, ottais sut heti, jos se huomaisi. Onko sillä liideri? Oh. Onko? No. Sä en halua päästä sun videoille, niin nyt pääsi. Nyt se pääsis. On tää nyt nolo, jos mä joudun odottaa. Mitenkä pitkä tää on? Tää on nyt 3 minuuttia mennyt, eikä mitään tapahtuu. Vaimo ja poika on klaanis, mutta isäntä ei huolta. Ei tästä nyt tuu yhtään mitään. Turha mua sinne hyväksyäkään, jos ei siellä nyt ketään oo. Se voi olla toi sotaloppu justi. Kauhee tohina oli tossa päällä. Loppusodassa. Kaikki lähti johonkin. Puolet klaanista varmaan rippileirillä. Rippileirillä? Okei. Okay. No, nuori poikki. Meiköhän mennyt ihan oikeeseen paikkaan. Tää on hyvä paikka. Defulogi on aivan hirveä. 3 viimeistä defua, niin mitä tossa on? 73 kippoa mennyt. Ei paljon naurata. Sitten hyökkäykset on yhtä kippoa. 3. Sitten tollasi. Mitähän mä oon tuolla tehnyt? Ring base. Siis enks mä tähän? Niin joo, tää on tää. Tää räpelys. Mä muka osaan hyökätä tähän, mutta... Ei aina mene niin kuin elokuussa. Se eikö siellä vieläkään ole ketään hyväksynyt? Mä sanoin sulle, että sota on loppumassa, että nyt tulee huono väli. Mutta... Kaikki antoi kaikkeensa tuossa lopussa. Nyt. Ketä siellä? Heisenberg. Aha. No emme tätä jakseta katsoa. Tervepä terve. Mitä sä kirjoitat? Terppä. Terppä. Tu mä nää. Terve-pä. Ei kummempia. Pääset muuten tubeen.
Heisenberg on pitkäaikainen jäsen. Se jossakin välissä häippäsi ja nyt se on näköjään tullut takaisin. Joo. Klaanin paras Donald. Katsotaan paljonko täällä nyt on. Ei se ole kuin 7000. On justiin kausi vissiin alkanut. Säikähtikö Heisenberg? Ei kuulu enää mitään. Me ei nyt saada provosoitua edes ketään. Tää on nyt ihan niinku hiljasta. Tää on yleensä niinku... Katotaan. Koska on niinku... Siinä oli toi sotasolu edelleen. Tää on 7 tunnissa täyttynyt tää chatti. Ja nyt täällä ei oo ketään. No, on täällä nyt Heisenberg. Se säikähti. Tästä ei nyt tullu oikein... Ketä toi? Täällä on aika paljon lukea. Mä en edes osaa lukea tota. Karpo. Karponats, insinööri. Karponats. Kuvaan, joo. Meidän linepojat tuolla justukset, sun muut on nyt tyytyväisiä. Hei. Ne on pyytänyt mua koko ajan puhumaan sun videolle. Mä sanoin, että minä en tee tätä. Mulla on paljon parempaakin tekemistä. Tulipa tehtyä nyt, mutta mä oon kuitenkin klaanin paras nainen. Ainutkin. Karponats. Hei, katsotaan tätä sotaa, miten tää päättyy. Ei kovi. Ei tää nyt ihan älyttömän huonostikaan päättyy. Ketä on Matias? En muista. Täällä on nyt niin Matias. Paljon väkeä heilunut. Se oli joku nuori poika mun mielestä. Donin kylään ei ole yllättäen hyökätty. Jaa, se fanittaa sua. No on meille Justus onneksi. Ketä on Matias? Se oli joku nuori poika mun mielestä. Jaa, no. Katsotaan toi. Pistetään tänne vähän parempaa tykitystä. Doni on vetänä. TH11 bowlereilla yllättäen. Tää on kyllä vähän tällainen tiiviin näköinen beissi mun silmi. No, kummassa sinne tulee tilaa, kun lyö EQ. Sulla toimii netti ja mulla pyörittää pädis koko ajan. Jaa, se on täällä yläkerrassa aina tää pyöritys. Syödään banaan. Ei. Mulla pyörittää. Paskanetti. Vai sun no, videolla ei tässä netissä ole mitään vikaa. Muuta kuin, että se ei toimi. Ja maksaa aivan helvetistä. Aika ikävässä nurkassa toi Eagle tuolla. Ei mulla edes aukeaa enää klassi. Mitä helvettiä? No näet sä tuolta mitä tapahtuu. Mä en pääse kommentoimaan. No voit sä kommentoida ääni. 10 minuuttia kuvataan, sit saa riittää. Tää Doni hyökkäys katsotaan. Vähän hajosi noin bowler, ettei lähtenyt keskelle niin kuin oli vissiin idea. Nää on nää ringbaseit, nää on hankalia hallita. Healerit hiilaa vähän väärin. No hiilaa ne tuolla akuuta, mutta tuolla alhaan ne hiilaa tota Vardenia. Joo. Siellä kohtaa Max Herot. Kato, kun toi ylettyy ihan älyttömän pitkälle. Nyt muuten käy huonosti. Ei kyllä se 4 hiileriä vai montako siihen? Onko siinä 5 perät? No en kato, kun ei tää toimi. Miksi se lähkee? En mä tiedä. Se saa tehon alas tuolla. No just tässä, tällä senttimetrialueella yläkerrassa ei tää toi. Joo, täällä on kyllä tosi tarkka. Siihen päättyy tie, mä luulen nyt, kun se... Vitsi, toi yllättyy kyllä pitkältä. Toi on kyllä niinku aivan... No nyt päättyy tie. Nyt tulee 3 kohtaa.
se oli siinä. Ihan jees, paremmin olisi tullut, jos olisi mennyt keskelle noin bowlerit. Mutta toi oli kova vihu. Oli. Eipä paljon lisää vihreitä. Evelastihan koviskin pois. On se kovimmiskin ollut. Mun mielestä se kävi oikein niin, mutta se kävi nostelemassa mun mielestä oikein kansan edustajissa vasta. Joo. Ei voi valittaa meillä koe vihreitä, mutta kun meillä on niin paljon uutta väkeä, niin... Eikö täällä ole vihreitä? Aika vähän. Minäkin on punaisävejä, mä olin äsken sodassa. Ja meidän poika. Siis täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No kyllä tästä on 10, jos ei 15 sodan saa. Pikku D ja minäkin oltiin. Joo. Punaisena oltiin sotilassa. Täällä muuten joku kävi... Katsotaanpa. Kävi lanaamassa. Eli meidän pojalla on tällainen kylä, TH7. Ja... Ei. Aina väärään suuntaan. Tuo jotenkin toimii epäloogisesti. Näin oli sekin TH7. Okei. Sori. Ei mitään. Ei mitään. Sotamies. Iltaa iltaa. Mutta nyt lopetetaan tää pätkä tähän. Tää venähtää. Moi moi. En tuu enää uudestaan. Joo, moro.